on lapsuuteni ollut ihan kelvollinen. On luonteeltani ollut aina tunnepohjainen. Uusi Ristoräppäjä elokuva. Nelli, mennään uimaan. Ei oo aikaa. Mikä nyt on? Nelli ei halua enää olla mun kaveri. Siitä kiinnostaa vaan Ville Pyry. Sä haluut olla mun mieli tietty, ja se on ihan fine. Käy kysymässä, mitä alakerran Lennart puuhailee. Mikä toi on? TV-peli. Liikuttele kepeesti, mulle pari häiski. Kun painan tosta näpäintä, niin ne alkaa miskii. Katinta peruskompuja. Sieltä kuuluu kummallista ääntä. Risto viihtyy aamusta iltaan omassa huoneessaan. Minä luulen, että hän kirjoittaa runoja. Niinkö? Mitä sulla on tapahtunut, et sä kirjoitakaan runoja? Sinun täytyy muuttua takaisin entiseksi Ristoksi. Vai tahdotko sinä seurustella koneen kanssa loppuelämäsi? Tahdon. Mitä me nyt tehdään? Minä soitan Elville. Minä tulen sinne heti. Risto Räppääjä ja Villi Kone tulossa elokuvateattereihin.